Eli moi, mä sain pari viikkoa tällaisen Penny & Friends paketin. Ja nyt mä sitten aikoisin tehdä tästä videon. Kun mä katson, mitä tää sisällä on. Tää on tällainen kivan näköinen. Nyt mä sitten katson, mitä sen sisällä on. Ja mä oon tullut näitä ennenkin, niin mä tiedän miten nämä avataan. Se ei ole kauhean helppoa, mutta koitetaan nyt. Noniin, nyt mä sain tän pois ja mä sitten katsotaan mitä mä sain. Mä sain tällaisen kirjan. Tähden lento etsii uutta kotia. Tai joku tollanen. Tai joku tällainen hevoskirja. Sitten tällainen harja, jonka mä nyt sitten avaan kohta. Sitten täällä on toinenkin kirja. Ja toi varsakirja. Täällä on kaikki ihania varsan kuvia ja tällä teitä varmaan. Sitten lukee jotain pieniä juttuja. Mä laitan tonne tohon. Sitten tarroja. Ihania varsatarroja. Tää taitaa olla varsapaketti. Luulis. Sitten tällainen. Tää on tällainen tarro. Bonustarro tai joku sellainen. Sitten täällä on vielä lehti. Ihana. Tällainen. Sitten täällä on vielä joku pehmoheppa. Ja nyt tuli sitten sellainen pikkuheppatalli, niin nää kuuluu siihen. Sitten katsotaan, mitä tuolla nyt enää mitään. Jos ei sieltä tipu, niin sitten ei tipu. Sitten tässä on tämä lasku. Ja katsotaan, onko tuolla sisällä vielä mitään. Ei ole. Elikkä lasku, mikä pitää maksaa. Sitten pehmoheppa. Sitten tää ihmeellinen tarra. Tää bonustarra. Lehti. Varsatarroja. Harja. Sitten vielä tää varsakirja ja tähdenlento etsii uutta kotia. Ja nyt en sitten tiedä koska teen toisen, mutta nähdään sitten ensi videossa. Moikka!